Hei, olen Kim Niklas Anttiin ja vastaan Artsoniikin teknisestä puolesta. Edessäsi oleva tuote on nimeltään Artsonic Canvas. Siinä on 3 toimintoa. Se on taideteos, se on korkealaatuinen stereokaiutin ja se on akustiikkapaneeli, joka parantaa tilojen akustiikkaa. Tässä videossa paneudutaan kaiuttimiin ja niiden tekniikkaan. Teoksen alanurkkiin asennetut kaiutinmoduulit ovat meidän suunnittelemat ja valmistamat. Ne ovat aktiiviset kaksitiekaiuttimet. Erillistä vahvistinta ei siis tarvita. Yhdessä kaiutinmoduulissa on 2 5 tuuman bassokeskiäänistä ja 1 1 tuuman diskantti. Kaiuttimessa käytämme laadukkaita tanskalaisia elementtejä, joissa on erittäin matala särö, jolloin ääni toistuu puhtaasti. Taajuusvaste ulottuu 50 Hz 20 000 Hz. Basson toisto ulottuu matalalle, mutta laskee loivasti ja ilman keinotekoista korostusta. Silloin saadaan sävykäs ja napakka basso. Basson ja diskantin välinen jakosuodin hoidetaan digitaalisella signaaliprosessorilla, eli DSP:llä. DSP:llä voidaan varmistaa, että diskantin ja bassoelementtien toisto on vaihekoherentti ja ajallisesti tarkka, eli ääni lähtee molemmista samaan aikaan ja samassa vaiheessa. Tämä takaa eheän ja kolmiulotteisen stereokuvan. Vahvistimessa on 4 Texas Instrumentsin valmistamaa 100 wattin vahvistinkanavaa, jotka ohjaavat elementtejä suoraan ja korkealla vaimennuskertoimella. Kotelon rakenne on suljettu, mikä mahdollistaa napakan ja nopean basson ilman sivuääniä tai ryhmäviiveen kasvua. Kotelo on rakennettu metallipolymeerikerrosrakenteella, joka tekee siitä erittäin jäykän ja hyvin vaimennetun. Taulun sisällä oleva akustiminen vaimennusmateriaali parantaa kuuntelukokemusta entisestään. Artsonic Canvas kiinnitetään seinälle mukana tulevilla kiinnikkeillä. Koska tiedämme, että kaiutin sijoitetaan aina seinälle, pystymme optimoimaan kaiuttimen suuntaavuuden ja äänensävyn paljon pitemmälle kuin perinteiset kaiuttimet, joiden etäisyys seinään vaihtelee ja vaikuttaa ääneen suuresti. Kaiuttimessa on laaja säteilykuvio ja se täyttää huoneen tasapainoisella äänellä, aivan kuten oikeat soittimet. Paras kuuntelupiste on taulun edessä johtuen äänitteiden stereomiksauksesta, mutta leveä suuntaavuus tekee äänestä miellyttävän koko tilassa. Äänensävy on neutraali ja rasittamaton ja soveltuu pitkäänkin kuunteluun ilman väsymystä. Yhteys Artsonic Canvakseen hoituu helposti Bluetoothin kautta ja se tukee aptX HD-kodekkia, jolloin Bluetoothin yli voidaan siirtää korkean resoluution ääntä. Canvas ei tarvitse sovelluksia, pilvipalveluita eikä internettiä. Se toimii nyt ja tulevaisuudessa ilman riippuvuuksia. Artsonic Canvas valmistetaan Suomessa käsin ja tässä mallissa on mukana Jukka Rintalan taideteos painettuna ääntä läpäisevälle kankaalle. Jos haluat kuulla lisää, kysy edustajalta yhteystietomme. Kerromme mielellämme lisää.